Minä menen isäni luo. Raamatussa, Johanneksen evankeliumissa, Jeesus sanoi oppilailleen. Minä menen isäni luo. Tiedän, että teille tulee ikävä minua. Jos minä en mene pois, puolustaja, pyhä henki, ei voi tulla teidän luoksenne. Kun olen mennyt isäni luo, lähetän teille pyhän hengen. Pyhä henki paljastaa, mitä on synti, mitä on vanhurskaus ja mitä on tuomio. Rukoilemme. Pyhä Jumala, sinä herätit poikasi Jeesuksen kuolleista. Hän tahtoo, että rakastamme lähimmäisiämme. Anna meille voimaa noudattaa hänen tahtoaan ja rakastaa kaikkia ihmisiä. Anna meille sinun ilosi. Ota vastaan rukouksemme. Aamen.